Ja uusin sinku on In the Middle of the Night. Nyt hyvät ystävät, pitäkää nenästäni kiinni. Nyt tulee paskaa tuutin täydeltä. Siitä vaan, wow. Ja otetaan kuulkaa semmoinen loppukirjan lähetys. Katsotaan mikä on viimeisten kysymyksen laita. Miksi Salovara tulee vain kerran viikossa, kysyy tässä joku. No mistä sä tiedät, montako kertaa viikossa mä tulen? Kyllä sen naapurit kuulee. Paljonko sulla on rahaa pankissa? Ja tämän illan jälkeen varmaan paljon paskaakaan. Ootko uinut paljon teidän kanssa? Kiitos, olen Naantalissa oikein hyvät uimavedet. Entä Julli ei ole uinut lainkaan. Luotko saakuankaa, kuten äsken sanoin vuoden 71 vuosikerta. Onko sulla reikiä korvissa? On, mutta mä otin korvakorut vasta pois. Miksi sanotaan jumalation? Sanoin mä välillä, että saatanation tai perkelation. Ja tässä lukee, että mikä on sinun lempiolut? Se on ehdottomasti Lapin kulta keskioluena ja pullosta nautittuna. Se on ehdottomasti parasta kaljaa, mitä on. Minkä värisiä sun alapään karvat on? Ne on tummia. Mikä sun koko nimi on? Pertti Eero Olavi Salovara. Mitä nimeä sä käytät elimestäsi, joka sijaitsee jalkojen välissä? Brrr. No tuohon saa joka ikinen ihminen vastata aivan itse, nimittäin kirjeitse tai korteitse. Ensi viikon aikana näyttää Radiomafia TV:tä sillä, joka keksii parhaimman synonyymin. Onks punapäät seksikkäitä? Kylläkin on seksikkäitä. Ja hän kyllä kysyi, että poltat sä? Kyllä mä poltan, koska nain viimeksi jonkun aikaa. Kenen kanssa? Mitä se sulle kuuluu? Kuinka pitkä sä oot? 82 senttimetriä. Kuinka pitkä sun pikkuperttis on? Ja vastas kuulemma senttimetrinä, ei metrinä. Alle metri. Onko sulla Nokian kumisapat? On! Ja isot, numero liian isot niin, että lampaan sorkat mahtuu sinne ihanasti. S-O-L-U-V-O-O